Niin, niin siis ylipäätään mun mielestä ton elokuvan kardinaalivirheet. Mm. Yksi oli se, että se oli tylsä. Mm. Siitä huolimatta, että se oli tommonen megaspektaakkeli. Toinen oli se, että se oli mun mielestä loppujen lopuksi aika huonosti tehty. Aika monissa niissä kohtauksissa, missä ne esimerkiksi se Batmobile ajaa sinne johonkin kartanoon sisään, missä sitten on näitä ulkoavaruuden pököläisiä. Mm. Niin mun tuli vaan semmoinen olla keskinkertaisesti tehty videopeliä. Se oli jotenkin tosi muovisen näköinen. Mm. Pahis oli mun mielestä karismaton ja myöskin huonosti tehty. Mun mielestä mulle ei tullut siitä semmoinen olo, että onpa varten otettava vastustaja, vaan enemminkin mulle tuli semmoinen olo, että me piirrettiin tämmöinen. Ja sit toinen osasto, mitä me piirrettiin tämmöinen, on se saatanan niin kuin ylähuuli, joka niin kuin risoo mua ihan yli kaiken, enemmän kuin sen pitäisi. Mutta tämän tyyppiset jutut mun mielestä vaan tuollaisessa elokuvassa, ja sitten plus se, että mun mielestä niille ei mulla ollut kuitenkaan semmoinen olo, että niillä näyttelijöillä oli hauskaa. Mulla oli semmoinen olo, että ne tyypit, niinku, se on semmoinen tyypillinen DC-tyyppinen huumorintaju, että joku heittää jonkun vitsi ja sitten Batman on vähän tälle, joo, niin. Niin se on niinku mun mielestä se taso, missä mennään siihen semmoiseen tavallaan niinku oikeasti vilpittömän hauskaan interaktioon tai viihdyttävään interaktioon. Ja niiden täytyy kuitenkin kaikkien patsastella kuitenkin sit sen verran, että ei varmaan näytä siltä, että me oltaisiin nyt jollain tavalla voitettavissa tai muuta vastaavaa. Mm. Jotenkin niinku, tämä on se jäyhyys ja jäykkyys, mikä siinä on, niin se on se, mikä mua rassaa sen kaikkein. Joo, siis on se kontrasti. Marvel-leffoihin onhan se ihan uskomaton. Mm-hmm. Siis, ja mä luulen, että ihan jännä nähdä, miten niille käy, koska toihan on menestynyt odotettua huonommin. Toi on ollut, mitä tuottanut vähemmän kuin Wonder Woman tähän asti. Ehkä en tiedä, onko international, siis, mutta jonkinnäköisiä siis oikeuden lakeja on olemassa tässä niin maailmassa. Koska se on, Wonder Woman on ihan niin kuin selkeästi parempi elokuva kuin toi. On, huomattavasti. Mut en mä tiedä, miten tolle sitten loppujen lopuksi käy. Mitä tolle oikein? Mikä se niinku lopun petaus on, että Lex Luthor on vapaana ja sitten sille tulee joku Deathstroke. Eikö se ole vaan kuitenkin tuommoinen Batmanin vastustaja, siis joku tuollainen palkkamurha? Deathstroke on periaatteessa Deathshot. Se on Deathshot ja Deathstroke on molemmat samantyyppisiä, mutta Deathstroke alun perin kehitettiin vastauksena Deadpoolille. Okei. Okay. Vai ei, kun oliko se toisinpäin? Oliko se silleen, että Deadpool oli niinku parodia Deathstrokeista? Mutta joka tapauksessa ne hahmot liittyy toisiinsa, että ne on tämmöisiä niinku toisiaan, kumminpäin se sitten taas meneekään, niinku toisiaan peilaavia hahmoja. Mutta Deathstroke jälleen kerran DCU-tapa, niin se ei ole hauska. Mm. Se on vaan semmoinen niinku ylivertainen tappaja. Et ei siis, kyllä siitä puuttu se metaosuus, mutta se on niinku se syntymä, niinku Genesis-osasto on niinku suurin piirtein samaa osastoa. Mutta mitä hittoa ne aikoo tehdä? Siis kun se ongelma on just se, että no siis se on se ainainen kryptoniitti-ase, ja sitten me leikitään sen kryptoniitin ympärillä se hetki, ennen kuin teräsmies jotenkin taas pääsee pois sieltä ja sitten. No siis mun käsittääkseni, siis jos mä nyt muistan oikein, jälleen kerran DCU-tietämykseni ei ole erityisen hyvä, mutta Luthor perustaa Injustice Leaguein. Mm. Justice Leaguei vastaan. Injustice League? Then what are you calling yourselves? The Injustice League? Joo. Niin. Eli tota noin, niin en tiedä. Mitä siihen kuuluu? Mä en osaa sanoa. Enkä mä tiedä, onko siihen aluperin kuulunut edes Deathstroke. Mutta mä luulen, että ne kaivaa nyt tavallaan sieltä DC-naftaliinista niitä niiden kaikkein tunnetuimpia pahiksia. Koska esimerkiksi just Deathstroke on käytetty, kun mä oon puhunut aikaisemminkin niistä Arkham-peleistä, niin Deathstroke on käytetty siellä aika vahvasti. Ja se on sielläkin toiminut ihan hyvin, mutta ei se ole siellä mikään, ei se ole läheskään ton tasoinen äijä. Mm. Ja sehän, mä en itse asiassa tunnistanut Deathstrokea tuossa leffassa, mutta sehän on Joe Manganiello, jolle on ilmeisesti luvattu niin kuin omaa standalone Deathstroke-leffaa jo pidemmän aikaa, ja tää oli nyt se intro sitten. Ja sitten Luthor, joka mun mielestä oli ihan helvetin kamala. Siis niinku, mulle ei ole Jesse Eisenbergin vastaan valtavasti mitään, mutta vittu se oli huono Luthor. Niin se, että
että nyt se kaivettiin vielä tuohon noin, niin it's bad, man, it's bad. It is very bad. Ja kun siis mä ilmeisesti, jos mä oon käsittänyt oikein siitä, mitä mä oon lukenut, niin tarkoituksena alun perin oli ollut, että seuraavaksi olisi sitten Dark Side. Mut nyt ne ehkä sitten on muuttanut suunnitelmia, että se olisikin toi niinku Paska Luthor. Ja siis tää on vähän... Paska Luthorin seikkailu. Niin. Ja tässä tulee tää niinku South Parkin sexual harassment panda. Mut Kevin Spacey teki kyllä todella hyvän Luthorin mun mielestä. Se oli yksi niistä sen teräsmiehen niin... Joo. Come on, let me hear you say it just once. Come on. You're insane. No! No, well, the other thing. Come on, I know it's just dangling off the tip of your tongue. Let me hear it just once, please. Superman will wrong! Joo, oli se parempi kuin Gene Hackman. Nobody can beat Gene. Ei kukaan voita Genea. Joo, mutta se on tota, joo, se on ihan totta, että Luthorin hahmo, mun mielestä kukaan ei oikeastaan onnistunut tekemään Luthorin hahmoa sillä tavalla kiinnostavasti, kun se pitäisi olla, koska Luthor on mun mielestä kuitenkin tämmöinen, se on tämmöinen, vaikka mä paljon DC-sarjakuvia lukenut, niin se on kuitenkin tämmöinen elämää suurempi jotenkin semmoinen superpahis, jonka kaikki tuntee jollain tasolla. Ja se kuva, mikä mun Luthorista on parhaimmillaan, niin ei kukaan niistä onnistunut, mutta kyllä Spacey on ollut varmaan lähimpänä niistä. Niin siis et ei se ainakaan Eisenberg ole. Ei todellakaan. Se on outoa, että se meni. Siis se kohtaus siellä Batman vs. Supermanissa, kun se puhuu. Pitää sitä puhetta siellä omissa bileissään. Se on semmoinen myötähäpeä. Et oikeasti, tämäkö oli teidän ratkaisu? Että se niinku tuolla sillä lailla niinku änkyttää ja... Niin kuin periaatteessa... Sinne, että kun tiedon pitäisi niin. mennä ennen valtaa, mutta kun se ei mene... niin. Free drinks, everybody! Zuckerberg. Niin. Zuckerberg. Muuttuukin yhtäkkiä teräsmiehen viholliseksi. Niin, ja tämä on se tyyppi, jolla on sellainen niin kuin super elaborate plan, jolla se saa nämä kaksi taistelemaan toisiaan vastaan, jolla vastaa teräsmiehen ja räjäyttää tämän. Ja... Sitten momentary lapse of reason. Mä jotenkin olettaisin... Psykopaatin pitää olla vähän parempi.